Ciao! Taas olisi uuden videon aika. Ja ihan super mahtavaa, että sä oot siellä taas katsomassa mun video. Ja näin ihan videon alkuun muistuttelen taas, että jos haluat nähdä tämän videon päivää aikaisemmin, niin kannattaa liittyä tuonne jäsenalueelle. Muuta ekstraa siellä nyt tällä hetkellä ei olekaan kuin se, että näkee päivää aikaisemmin nämä mun videot. Ja sillä tavalla oot sitten myös pikkasen tukemassa tätä pienehkön kanavan toimintaa. Mut joo, sitten itse varsinaisesti tuohon videoaiheeseen. Mä viime viikolla näin pari hyvää uutista, repesin ihan totaalisesti niistä. Mun piti tehdä niistä video heti alkuun, mutta sitten oli niin paljon kaikkea muuta, niin mä en sitten kerennyt, mutta mä nyt tästä yritän tehdä tämmöisen koosteen näistä kaikista. Uutinen, joku tutkimus, minkä mä näin, oli, että nämä sähköautot on nykyään niin hyviä, tasaisia ja miellyttäviä, mukavia, nopeita ja kaikkea futuristisia, että ne saa ihmiset voimaan pahoin. Siis yrjöimään kerta kaikkiaan. Matkapahoinvointia aiheutuu sähköautoissa. No, ei se mitään. Mä itse asiassa, se on totta. Se voi jollakin lailla muuten pitää paikkansakin toi. Mulla ei itsellä matkapahoinvointia nyt nykyään enää ole. Silloin skidien sitä tuppas oleen. Mutta tuosta sähköauton kiihtyvyydestä, niin mulla oli silloin, kun oli toi Model S Blade koajossa, niin näitä pieniä hätäisiä lähtöjä tehtiin tuossa pienellä kaveriporukalla. Tai mulla oli pari kaveria takapenkillä istumassa, tehtiin niitä muutamia lähtöjä. Niin toinen näistä kavereista sanoi mulle, että hei, lopettakaa tää touhu, että hän oksentaa kohta. Joo. Ja sitten Musk ilmoitti, että 10-15 vuoden päästä ihmisten ei tarvitse tehdä töitä enää ollenkaan, koska tekoäly ja robotit hoitaa ihan kaiken duunin. Just. Olipa hyvä viikko ihmisille. No, aloitetaan tästä Musk-keissistä. Musk sanoi siinä haastattelussa, että 10-15 vuoden päästä tämä työnteko on ihan optional, valinnaista. Eli ei tarvitse tehdä töitä enää ollenkaan, koska robotit hoitaa ihan kaiken. Ja hän sitten viittasi siinä että niin kuin vähän tuohon puutarhahoitoon, että se on vähän niin kuin optional, että voit itse päättää, että hoidatko puutarhaa ja kasvatat kasveja vai ei. Rinnasti sen niin kuin tähän työntekoon, että voit tehdä töitä tai olla tekemättä, mutta ei tarvitse tehdä mitään, kun tekoäly ja robotit hoitaa ihan kaiken. Ja hän sitten miettii, että mitä ihmettä se mies oikein aattelee. Se on vähän niin kuin sama kuin joku olisi katsonut 3 Skifi-leffaa putkeen ja päättänyt, että se on ihan realistinen liiketoimintasuunnitelma. Tämmöinen keskustelu keskenään, että mitä teet työksesi? No ei mitään. Käy joskus hoitamassa bonsaita, jos siltä tuntuu. Joko tää on utopiaa, tai alku todella oudolle Black Mirror-jaksolle. No sit tässä kohtaa tulee sitten oikeastaan tämän eteen tänne aika mielenkiintoinen kysymys, että onko Tesla enää oikeasti autovalmistaja? Niin kuin suuri kansahan tuntee Teslan edelleen sähköautoyhtiönä ja modelleissa tarkoittaa niin kuin Model 3, Model Ytä, Model S ja Elon Muskin nimeä otsikoissa. Ja Tesla on firma, joka teki sähköautosta coolin, mutta viimeaikaiset uutiset kyllä viittaa ihan selkeästi siihen, että Tesla on jonkin sorttisessa identiteettikriisissä. Tai sitten se on evoluutiossa. Riippuu ihan siitä, miten optimistinen sä itse oot. Teslahan ilmoitti, oliko se viime viikolla vai edellisellä viikolla, että lopettaa sen Model S:n ja X:n tuotannon täysin kokonaan ja käyttää tätä Fremontin tehdasta humanoidirobottia rakentamiseen. Siis autojen sijaan robotteja. Niin tässä kohtaa on ihan oikeasti validia kysyä, että millainen yhtiö Tesla tulevaisuudessa on. Alun perin Teslan tehtävä oli kiihdyttää siirtymää kestävään energiaan sähköauton avulla, ja siinä on kyllä todella hyvin onnistunut. Sähköautosta on tullut valtavirtaa, mutta samalla sitten kyllä kilpailijat on kirinnyt Teslaa kiinni ja monelta osin mennyt niin kuin vasemmalta ja oikealta puolelta ohi. Erityisesti Kiinassa PYD, NIO ja muut valmistajat ovat edullisia ja teknisesti todella kovia autoja. Kun taas tämä Teslan autopuolen kehitys ei todellakaan ole semmoista rakettimaista nousua kuin ennen, tai itse asiassa Teslan autot ei ole kehittynyt oikeastaan enää yhtään. Oikeastaan pitkään aikaan. Tässä kohtaa Tesla alkaa näyttämään vähemmän autovalmistajalta
ja enemmän teknologiayhtiöitä, joka nyt sattuu vaan valmistamaan autoja. Koska Teslan auto ei ole enää vaan auto, se on liikkuva tietokone, sensoriverkko, datankeruukone pyörillä. Ja ehkä Teslan tärkein tuote ei olekaan auto, vaan tekoäly. Pari viikkoa sitten Suomessakin hirveellä kohun sai FSD eli Tesla Full Self-Driving, josta varmaan moni on nähnyt kaikenlaisia videoita. Mä en sitä käynyt kokeilemassa, vaikka kutsu sinne tuli. Mua se ei kiinnosta henkilökohtaisesti pätkän vertaa. Tyhmempää asiaa ei voisi olla. Voin tehdä siitäkin perusteluinen video vielä, tai itse asiassa mun piti tehdä siitäkin video, mutta se on mulla tuossa to-do-listalla, kun on niin hirveästi kaikkia ideoita, mutta joo. Niin, eli Teslahan ei myy vaan ajoneuvoa, vaan lupauksen autonomisesta liikkumisesta. Vaikka järjestelmä ei ole vielä täysin itsenäinen, data on kuitenkin kertynyt jo 11 miljardia ajokilometriä. Se on todella massiivinen määrä ja kilpailijoiden on kyllä vaikea kopioida tuota määrää. Ja ihan varmasti pidemmällä aikavälillä nämä ohjelmistot alkaa tuottaa paljon enemmän rahaa kuin itse autot. Kuukausimaksut, lisenssit, robottitaksiverkot. Auto nyt vaan sattuu olemaan niiden alustana. Ja sitten päästään siihen kaikkein tärkeimpään skifimpään osaan, eli Optimus-robotti. Optimus-robottihan on Teslan humanoidi, jonka Musk väittää olevan yhtiön yksi tärkeimmistä tulevaisuuden tuotteista. Tämä robotti käyttää samaa tekoälyä ja konenäköä kuin Teslan autot, mutta ajatelkaapa niitä käyttökohteiden määrää. Ne on ihan rajattomat. Tehtaat, varastot, hoivatyö, palvelutyö. Jos tämä toimii edes puoliksi niin kuin luvataan, Tesla ei kilpaile enää autovalmistajien kanssa. Tesla kilpailee työvoiman kanssa. Siinä Musk ihan varmasti voi ehkä toteuttaa visionsa maailmasta, jossa kukaan ei tee enää duunia, koska robotit tekee ne. Se saattaa kuulostaa rauhoittavalta, mutta itse todella huolestuttavalta. Moni myös unohtaa, että Teslahan tekee todella paljon muutakin. Se on Teslan energiayhtiö. Aurinkopaneelit, powerwallit ja megapackit kasvaa koko ajan. Energiavarastot ovat kriittisiä sähköverkoille ja siinä Tesla on todella vahvoilla. Pitkällä aikavälillä Tesla voi olla jättimäinen energiainfrastruktuurin toimija, joka yhdistää tuotannon, varastoinnin, kulutuksen ja tekoälyn ohjauksen. Siinäkin auto on vain yksi palikka koko ekosysteemissä. Tulevaisuuden Tesla ei todellakaan ole mikään autoyhtiö. Se on tekoälyyhtiö, robotiikka, energiayhtiö, ja joka edelleen nyt sattuu valmistamaan autoja. Autot tuottaa dataa, data ruokkii tekoälyä, tekoäly ohjaa robotteja, robotit tekee työn. Ja ihmiset, hoitaa puutarhaa, jos huvittaa. Tämä kuulostaa todella nerokkaalta suunnitelmalta, tai sitten siltä, että joku on juonut pikkasen liikaa kofeiinia silikon välissä. Riskit on silti isoja. Autonominen ajaminen on todella paljon sääntelyn armoilla. Tämä robotiikka voi kehittyä paljon hitaammin kuin Musk lupaa. Ja se on ihan varma, että kilpailu kiristyy joka suunnasta. Tesla yhtiönä on samaan aikaan äärimmäisen visionäärinen ja haavoittuva. Se on oikeastaan tienhaarassa. Se voi jäädä sähköautojen hintakilpailuun muiden valmistajien kanssa. Tai se voi muuttua yhtiöksi, joka määrittelee uudelleen työn, liikkumisen ja energian. Ja samaan aikaan me istutaan sähköauton takapenkillä ja katsotaan puhelinta ja yritetään olla yrjömättä. Tulevaisuus on outo paikka. Mitäs mieltä sä oot siitä asiasta? Ehkä pitäisi vaan pysyä etupenkillä, niin ei tule yrjöjä. Palataan taas kohta uuden videon kanssa. Ciao!